Ja tämä on osa 4, yritysvideon käsikirjoituksen tekemisen yleiskatsaus. Ja tervetuloa, mun nimi on Saku Mättä. Tällä videolla käyn kurssin sitä osaa läpi, jossa ylätasolla käydään läpi käsikirjoituksen tekeminen, jotta sinä, joka suunnittelet YouTube-videokanavan perustamista, saisit videoistasi myyviä ja tehokkaita. Ja sanalla myyvä tarkoitan tietenkin kykyä vakuuttaa katsoja juuri sinun sanomastasi. Ei pelkästään myynnistä, vaan nimenomaan siitä viestistä, jonka haluat välittää. Tämän videon avulla pääset vauhtiin käsikirjoituksen tekemisessä ja tulet huomaamaan, että muutamalla perusohjalla varustettuna käsikirjoittamisestakin selviää kunnialla ja ennen kaikkea tulet huomaamaan, että kirjoittamisen aloittamisesta on tullut helppoa. Käsikirjoituksen tarkoitus on hahmottaa sanoiksi ne asiat ja seikat, jotka haluat videollasi katsojillesi välittää. Käsikirjoituksen tulee siksi pohjata sille työlle, jossa olet hahmotellut yritysvideoprojektisi videon tarkoituksen ja hakusanat videollesi. Yhdessä ne tulevat muodostamaan käsikirjoituksesi rungon, jonka ympärille luot hahmon sanoilla ja merkityksillä. Käsikirjoituksen ensimmäinen osio on esittely. Esittelyn aikana esittelet itsesi ja kerrot taustoistasi sen verran, että kuulija ja katsoja saa luotua luottamusta sille asialle, jota hänelle videossasi aiot kertoa. Sinun tulisi olla uskottava asiantuntija aikomallasi ja erityisalueella. Kerro siis, miksi niin on, mutta älä jaarittele, vaan keskitä olennainen sanottava lauseeseen tai pariin ja sillä sipuli. Kukaan ei jaksa kuulla elämäntarinaasi, ellet ole Nykäsen Matti tai joku muu kestojulkis. Seuraavaksi videon tulisi kyetä kertomaan ne ongelmat ja turhautumisen aiheet, jotka katsojallasi on, ja joihin sinä aiot videosi esittelemään tuotteen avulla löytää ratkaisun. Ymmärrä siis, että ainut syy, miksi katsojasi on kiinnostunut videostasi, on se, että sen avulla hän löytää ratkaisun ongelmaan, joka häntä vaivaa ja kiusaa. Jos aiheena se on parvekelasitus, huomautat, kuinka lasittamaton parveke on myyntiarvoltaan huono ja kuinka myyntiaikeessa oleva asunnonomistaja joutuu varautumaan pitkiin myyntiaikoihin näinä taloudellisena aikoina. Ja tässä kohdin me tuomme peliin hakusanamme. Kuvaa katsojan ongelmat hakusanojasi sanomaasi sisällyttäen. Hakusanasi tulee esiintyä tässä osiossa muutamia kertoja ja mieluiten heti ensimmäisen lauseen sisällä. Kyse on artikkelin markkinoinnin erityisestä muodosta, kun puhutaan hakusanoista videossa. Nyt kerrot katsojalle, mitä sinä tarjoat. Kerrot olevasi paikkakuntasi kaunein ja paras palveluntuottaja ja kertaat, miten olet saanut laatupalkintoja pitkän urasi aikana. Ja heti perään sinun tulee tarjota ratkaisu katsojan ongelmaan. Ja nyt voit kertoa, miten parvekelasiesi avulla asiakas pääsee eroon kiusallisesta tuulisuudesta kesäiltoina ja kuinka syksyn iltoina parvekelasitettu tila onkin itse asiassa lisähuone, josta hänen ei tarvitse maksaa neliöhintana mitään. Mutta kuinka se nostaa asunnon myyntiarvoa ja niin edelleen ja niin edelleen. Jälleen kerran pyrit tuomaan mukaan hakusanojasi tähän osioon. Kertaan nyt vielä ylläsanoton. Ensin käsikirjoitat joitain lauseita asiakkaasi ongelmista ja siitä, kuinka kestämätön tilanne hänellä on. Seuraavaksi kerrot, mitä sinä teet ja tarjoat. Ja lopuksi tarjoat ainutlaatuisen ja oivaltavan ratkaisun juuri hänen ongelmaansa ja vieläpä edullisella tavalla toteutettuna. Ja koko ajan sinun tulee viljellä hakusanoja yritysvideosi käsikirjoituksessa, ja siten siis yritysvideo tulee myös lopulta sisältämään ne valmisversiossaankin. Seuraavaksi kehotat asiakastasi toimimaan. Pyydä häntä soittamaan ruudussa näkyvään ilmaisnumeroon, tai kannusta häntä lähettämään sähköpostiviesti videon alareunassa näkyvään osoitteeseen, tai muistuta häntä ottamaan esiin älypuhelimensa ja skannaamaan ruudussa näkyvä QR-koodi, ja niin edelleen, ja niin edelleen. Kehota katsojan tekemään se asia, joka on yritysvideosi toimintakehote, ja se mikä on tarkoitus siinä. Käsikirjoituksesi tulee siis sisältää selkeä ja yksiselitteinen toimintakehoitus. Lopuksi päätämme videomme pikaisesti toimintakehotteen jälkeen, ja loppusanoissa käytämme vielä hakusanojamme, aivan kuten olemme tehneet läpi koko yritysvideomme keston. Ja miksi kaikki nämä hakusanat, saatat kysyä? Siitä yksinkertaisesta syystä, että lisäämme käsikirjoitukset videoidesi mukana YouTubeen.
Ja lisäksi kun YouTube jonain päivänä alkaa käyttää puhutun tunnistustoimintoa videoissaan, ja voit luottaa siihen, että äänen tunnistus tulee tapahtumaan myös suomen kielelläkin, sinulla on uutta aikaa varten luotu hakusanaoptimoitu versio yritysvideostasi. Puheen tunnistus on jo englanninkielisenä, eli tämä ei ole mitään turhaa palturia. Ja kun yritysvideo on optimoitu, näkyy se myös Googlen hakutuloksissa. Käsikirjoittamisen perusteet olivat nyt siinä. Seuraavassa videossa keskitymme yritysvideon käsikirjoituksen prosessiin syvemmin, joten nähdään siellä.